Hello, tervetuloa katselemaan mukavan jouluista rekkasimulaattorijaksoa. Ja vuoden aikaan sopiva tehdään punainen Scania. Ja nyt tarkoitan tällä Scanialla nimenomaan tätä uudempaa Scaniaa, jolla sillä mä nyt tässä on ajanut jonkun verran. Itse asiassa katsotaan paljonko mä oon ajanut. Jossakin se täällä on. Eikö hetkinen, mä varmaan lukee tuossa jatkuvasti tuossa vasemmassa pikkunäytössä niin pienellä, että mä en oikeastaan selvääkään. 1500 kilometriä varmaan suunnilleen. Siltä vähän näyttäisi. Mut joo, mä oon testaillut tässä jonkun verran sekä yksin että monin pelissä. Ja olen onhan tää hieno näköinen, mutta mitä käytännössä mullistavaa tässä ei varsinaisesti oo. Mutta käydään nyt tekemässä semmoista, että käydään monin pelissä vähän pyörähtämässä. Kauppaan siis. No niin, Scania-kaupassa ollaan. Ja näitä nyt on näitä uusia sitten täällä. R-sarjaa ja S-sarjaa, ja mä en oikeastaan tiedä, mikä ero näissä käytännössä on. Moottorivaihtoehdot ilmeisesti täysin samaa. Alustavaihtoehdot jotakuinkin samaa. Kaiketi, lyhyttä ja pitkää löytyy. Vaihteistot samaa. Hytit, niissä vissiin on jotain eroa. Tätä sisältä mä en itse asiassa ole kattonutkaan. Ehkä. Hetkonen. Ei tuo, vaan sisustus, kun pistää tänne exclusive, niin saa erilaisen mittarista, mutta näkin näyttäisi kohtuullisen samalta. Koettaisiin nyt painaa mieleen mitään keskiosa ja katsotaanko se sen toisessa nyt samanlainen. Hetkonen. Nope. Confirm, olkoot. S-sarjaa. Customize. Sitten katsotaan tuolta hyttiä. Jep, kyllä se on samanlainen. Eli. Erehdyttävästi näyttää tämä ulkoisestikin täsmälleen samalta. Eli en nyt oikein tiedä, mikä tällä on sitten erona tällä S:llä ja R:llä. No niin kuin käytännössä. Onko siinä muuten... Nope. Kumma juttu muuten. Penkin noin ei muuttunutkaan. Peli teki silmänkääntötempu. Mut joo. Sekä S että R on saatavilla. Onko sitten S vähän isompi tai R vähän pienempi tai... No en tiedä. On niissä itse asiassa edessä vähän jotain pientä näköeroa, ulkonäköeroa. R:ssä on tuossa Scania-logon alapuolella poikkiviiva, että S:ssä sitten... Siinä on vielä ritilää. En tiedä, onko toi sitten vähän matalampi toi R. Ehkä se on vähän matalampi. Hyvin pieni ero kuitenkin. Mutta pitkää alustaa, tai neliakselista mallia tästä ei löydy. Lähdetään kustamoimaan täältä kalleimmasta päästä, koska that's how I roll. Customize. Midliftiä ei oteta. Otetaan takatelinen auto, että saadaan lyhyt akseliväli tarvittaessa, mutta muuten otetaan tämä pidempi, koska tätähän saa nyt sitten sekä tämän mittaisena että sitten vähän pidempänä. Tässä siinä olisi puolen metriä, vajaa puolen metriä ero akselivälissä, mutta se varmaan vakauttaa ajoa vähän sen, eli tuo on long tag lift, eli taka-akseli nousee niin kuin näkyy. Sitten otetaan, moottori saa nyt olla. Pitäisikö siihen ottaa kuitenkin joku vähän muu kuin kaikista tehokkain? Mulla on manuaalivaihteisto, 12 vaihetta, kyllä sinne pystyy vaikka 520-silläkin vetelemään ihan hyvin. 520, 12 plus 2, olkoot, kai. No joo, otetaan siihen ryömintävaihteet. Ja sitten Exclusive V8, totta kai. Muita vaihtoehtoja, täällä on puu. Mitäs se nyt sitten muuttaa? Okei, tonne tulee tämmöset pikkuset trimmipalaset. No itse asiassa on siinä lattiassa eroja, nahan värissä vähän ja... Ja sitten Exclusive Light. No tää on vähän tuumempi kuin toi puu, mutta vissiin vaaleampi kuin sitten tämä. Standard light. Okei, tostahan vie nyt toi navigaattori pois.
Ja sitten ihan standardi on tämmönen. No joo, elikkä sisustusvaihtoehto tässä on ihan kiitettävästi lisää. Otetaan nyt sitten tämmönen. En tiedä, onko toi nahkalattia vai keidon nahkalattia vai mikäli ei ole punaista väriä vähän siellä täällä. Ja Vegasin logo on ovissa, se on muuta sellaista kivaa, mutta olkoot. Nyt sitten se jouluinen osa tästä, jos katsot tätä kesällä 2022, niin ei tietysti ole enää relevantti aihe, mutta laitetaan nyt kuitenkin, jos tällä vaan löytyy joku mielenkiintoinen. Clockwork Reindeer. aika veikeän näköinen maalaus, mutta olkoot, mennään tällä. Olisi ollut tämmöinenkin vaihtoehto. No en tiedä, tässä vähän punaisempi. Joulupukkia mä en sinne tarvi välttämättä, mutta no joo. Lahjapaketti, olisiko se sitten kuitenkin tämä. Ehkä mennään tällä. Punainen väri aina hyvä. No joo, sitten tässä on kaikenlaista muokattavaa niin kuin lampuista lähtien, toisin kuin se vanhemmissa, niin käydään nyt läpi nämä kohtuu nopeasti. Mä en tiedä, mikä takia näitä on pitänyt tehdä näin monta. Ehkä ne on sitten oikeastikin saatavilla näin monessa eri sävyssä. Niin ottaisin ehkä tuon. Ehkä. Näitä pystyy näköjään lähteä kahdesta paikasta. No totta kai, renkaitakin pystyy. Ja tähän saa melko massiivisia noita karjapuskureita. Tämmöistä en ole kuitenkaan ottamassa, minusta nämä näyttää vähän naurettavilta. Mutta sen sijaan puskuri. Tämänkin saa muovisena. Low. Tämä on niinku tuommoinen vähän massiivisempi leukasille. Otetaan matala kaupunkiauto kuitenkin. Ja sitten saa askelmat vaihdettua. Ranger. Kai mä se kalleen vaihtoehto, koska mä voin. Ja sitten pakoputkeakin saa muutettua tässä yllättävän paljon. Ja sitten sen saa vaihdettua valorauta. Ja mä en tiedä, että miten tää on kiinni tuossa. Onko se tuolla tankissa kiinni vai leijuuko se vaan siinä? Se taitaa vaan leijua siinä. Seems legit. Okei. Mutta tää on vihdosta viimein tullut. Tähän saa ton kyljen. Myös maalattuna. V8 ja Stock 2 pitäisi löytyä tosta. Stock 2 mennään pakoputkeen nähtävästi. Ja sitten V8 logo on siinä, koska onhan meillä tämä V8. Oli 520 hevosvoimaa. Sekin on ihan tarpeeksi. Vaikka ja mihin. Tähän ei saa mitään järkevää, ainakaan vielä. Scania logon saa pois. En ymmärrä. Tänkin saa pois. Tuohon saa näköjään vaihdettua väriä. En sit tiiä. Onks tällä niin väliä? Otetaan nyt sitten toi Exclusive ja Chrominen siihen. Tuohon mä otan enemmän valoja. Tähän ei ole niin hirveästi vaihtoehtoja. Chromisen sais, mutta se näyttää jotenkin vähän pistää silmää. Otan tuon. Ja tänne taas sais maalatut noi reunukset. Voisin ottaa ihan normaalit itse asiassa. No toinen, että se matchaa noitten etulamppujen kanssa. Ja tuohon saa, no se on toi kromilista tossa noin. Ei sen kummempaa. Peilit on ihan normaali diili. Ja renkaat on varmaan ton wheel tuning packin mukaiset. Pistetään niihin Noin. Takarenkaissa voisi olla enemmän kromia, mutta olkoot nyt tommoset. Vaan toi akseli on vetävä sen takia, siellä on toi planeetapyörästön kotelo ja täällä ei. Ainakaan mun tietäkseni tää takimainen ei ole vetävä. En näe kardaniaa sinne menevän. Näkeekö joku muu? Huonosti vähän näkee tosta. Mutta ei taida olla tasauspyörästöäkäs siinä. Ei. Joo, olkoot siinä. Takapuskuri saa vaihdettua maalattuun. Otan sen maalatun. Ja kuraläpätkin saa vaihdettua tuolla, jos sinne vaan saa keskitettyä tänne. Mikä on erittäin vaikeaa, mutta Scania tai V8 Scania. Tää on muistaakseni V8, niin mennään sille V8. Lokasoja sitten saa muutettua, onko nämä maalatut vai ei. Mutta ei saa noita pääliosia pois.
Mikä on sinänsä harmi, koska se olisi ihan mielenkiintoista, että saisi noin pois nämä päällimmäiset tuosta. Niin kuin näkyy, ne on tuommoisella kumilenksulla kiinni vaan. Mutta ei saa. Tai sitten siellä on joku näppäin, mistä ne saa pois. En tiedä. En ole tutkinut. Mutta ehkä voisi saada. Tai sitten siinä on idea jollekin muiden ajalla. No kuitenkin maalatut lokasuojat. Ja valoja. No niitähän tähän saa. Tuosta vaikka 4 siihen. No torvia tähän ei saa mitenkään järkevästi. Mä kokeilin, mutta missään valoradassa ei ole täällä taajempana semmoista kiinnityspistettä. Että jos tuohon pistää tämmöisen isomman torven, niin se aina törröttää tällä lailla eteen tuosta noin. Ja tämä nyt ei ole erityisen esteettinen. Että olisi sitten edes niin kuin ylöspäin tai jonnekin, tai jos sitä pystyisi vaikka kääntämään. Sekin olisi parempi vaihtoehto, kun että törröttää noin. Tai sitten se olisi siellä ylempänä. Tai kyljessä tuossa noin. Se olisi itse asiassa ehkä kaikista tyylikkäin vaihtoehto. Tai en minä tiedä. Kuitenkin tännekin saa näköjään jotain. Kaikenlaista. Samurai. Pitäisikö sitä tommonen ottaa siihen? Otetaan semmonen. Noi. Sitten varmaan sisälle. Täällä ne viimeisimmät. Mittaristo on jo mallia hienompi. Ratti on mallia V8. Kyllä. Nuppia siihen en tarvi. Kummempia ledejäkät tuskin tarviin. Kaffikuppi. Hetkonen tuohon. Eiku jaa. Tässä niinku vaan. Saa valot tai sitten saa olla olematta valot. Selvä. Missäs täällä on Scania muki? Ei missään vai? Selvä. Otetaan sitten miselinin muki siihen. Tai miselin kumit kuitenkin. Ja sitten tuohon noin matkalaukku ja tuonne läppäri. Noin. Ja takaseinäänhän saisi totta kai jonkun vaikka V8. Ton saa pois. Se on niinku vaihtoehto, että siihen ei saa niinku. Selvä. Kyllä siinä näyttäisi mahtuvan tuonne toinenkin, mutta ei sitten. Okei, etupeili on näköjään vakiona. Ainakin tässä mallissa samoin toi kulmapeili, mikä on ihan hyvä. Tässä muuta meillä piirturi löytyy, LR-radiota ei ole, se tulee vissiin vasta monin pelissä. Vaan ilmestyy siihen. Ja tuolla varmaan jääkaappia sun muuta kivaa, ellei ne on sitten tossa noin. Taitaakin olla tossa noin jääkaapit. Tai jääkaappi. Ja tuolla on sitten varmaan kahvinkeiti jossain tuolla. Mut joo, semmonen sisusta. Volkswagenin designi paistaa läpi aika paljon. Pikkuhiljaa muistuttaa mannia aika aina vaan enemmän ja enemmän. Mutta olkoon. Lähdetään ajamaan. Varmaan tuplakärry jostain pitäisi keksiä. Confirm. Ja purchase. Yes, yes. Mihinkäs mennään? Pohjoisen jonnekin. Otetaan vaikka tuosta noin. Ukkidokki. Siirrypä sinne. Noni. Tämmöisen auton saa 300 jollain 1000 rahalla tässä pelissä. Eikä tästä näe edes peiliä. Huono istuimen sijoitus heti kättelyssä, mutta kiersin sen tuossa toisessa autossa sillä tavalla, että säädän tässä samalla muita asetuksia tuosta. Ensinnäkin tätä voi katsoa vähän ulommaksiin. Näkee enemmän, kun se on käännetty vähän noin. Noin, ei mun tarvii omaa autoa sitten nähdä ulos vaan. Front, totakin voi kääntää itse asiassa nuolinäppäinä varmaan helpoiten. Noin, eteenpäin, että mä tykkään, että se näyttää vähän kulmaa. Side. No joo. Toki voi näyttää ulospäin, ei mun tarvi omaa autoa nähdä. Sitäkin näkee nyt paremmin ton kulman, kun näkee vähän peilinurkkaa tosta noin, niin tietää suunnilleen mihin se osoittaa. Ja sitten tuo niin ikään ei tarvitse nähdä omaa autoa lähelläkään noin paljon. Noni, sitten F4 jälleen
penkin säädöt. Taaksepäin. Vähän kallistetaan ylöspäin. Sitten noustaan kerrassaan ylöspäin kokonaan. Mä oon aika pitkä, niin voi ollakin, että näin istun vähän korkeammalle yleensä. Ja sitten rattia voi ottaa itseeni päin. Ja no en tiedä, ei tarvi ylöspäin oikeastaan, kyllä tehdään ihan hyvin näkee. Kun se on siinä. Ja sitten pitää ehkä, hetkon oliks... Tää oli joo, ei ollut siirtynyt mihinkään. Mutta voi olla, että täytyy ottaa fovia pari astetta lisää, että näkee vähän lisää peiliä. Nyt sitä näkee jo aika hyvin. Täydellinenhän se nyt ei ole millään, mutta hiirtä kääntämällä sitten kokonaan. Mutta aika paljon auttoi se, kun käännettiin peilit parempiin suuntiin ja sitten otettiin vähän toisenlainen istuma-asento. Mutta noin, nyt ollaan suunnilleen valmiita lähtemään jollekin keikalle. Tän näköinen vekotin. Ja äänet on totta kai uudet. Pelinnosta ääni ei oo uusi, mutta... Nyt ei hirveesti vaihtelekaan. Kierroslukumittari on tommonen aika pieni. Ja tää on yleensäkin erittäin hiljainen auto. Vanuaille vaihtoehto on vähän vaikea ajaa, kun joutuu vähän joku kierroslukumittarista katsomaan, koska vaihtaa, kun ei voi oikein korvakuulolta ajella aina. Mutta, niin se keikka. Tuosta palan halusta ottaa jonkun tuplakerryn. Varmaan ulkoisista saa helpoiten. Vai lahjoja? Pitäisikö meidän käydä kuljettamassa lahjoja? Ehkä meidän pitäisi. Löytyisikään niitä tuplakärryneitä lahjoja? Ei varmaan löydy. Jep, se otetaan. Tuosta tuli vaan helppo puolikas ajettavaksi, niin käyn nyt kaapasemassa ton perään ja sitten hypätään sen jälkeen sinne monin peliin. Nyt kun tässä vaiheessa vasta muistin kerran, niin... Jep. Jees. Nyt jo ollaan vitosella ja vauhtia 24. Uhuh. Antaa kyllä lyhyt vaihteesta, pitäisikö mun vaihtaa. Ei kun niin, mullahan on kerrassaan väärä vaihteesta tuolta asetuksista. Näytänpä senkin tässä, jos vaikka joku muu joskus kärsii samanlaisesta ongelmasta, mutta mulla on nyt käytännössä keppi tuolla kutosvaihteella. Pahoittelen, että ratti tekee kuolemaa. Keppi on kutosvaihteella isolla kutosella, mutta käytännössä tätä taitaakin olla vaan kymppi. Noin niinku välitysten puolesta. Johtuu siitä, että mä oon jäänyt erilaisella vaihteistolla ja eri vaihdekaan vielä tähän asti. Onpa siinä nyt jouluinen vaunu. No joo, niin ne asetukset. Elikkä options, sitten controls ja täällä on... No ensinnäkin H-vaihtaja pitää olla valittuna, jos meinaa tälle jotain tehdä, mutta täällä on Scania 12 speed ja nyt mulla on 12 plus 2 oikeastaan. Nää on niitä generisiä vaihtoehtoja. Nää menee nyt Scania vaihdekaavioiden mukaan. Toi menee Volvon vaihdekaavioiden mukaan ja ZF on muistaakseni mannissa. Eli se nyt 16 ja 12. 16 puolitetaan ykköseltä neloselle ja 12 sitten niitä taas ei puoliteta, niin sitten siinä on 4 vaihetta vähemmän. Mutta siis aluepuolittaja, vaihteisto ja kaikki nämä näin. Eli sama kuin periaatteessa kuin olisi tuossa, mutta se vaan, missä lovessa se ykkösvaihde on, niin se sitten vähän muuttuu. Tai voi ne toki itsekin muuttaa, jos käyttää range splitter vaihtoehtoa, niin voi muuttaa tästä näin, että vaihtaa tänne näitä sijainteja. Mut joo, se siitä, monin peli. Position in queue 377. Selvä. Tässä voi hetki mennä, että mä pääsen niinku varsinaisesti monin peliin, vaikka periaatteessa onkin jo. Mutta täällä on talvi, täällä on pimeetä. Ja tässä
vehkeottimessa on tämmöset pitkät valot. Elikkä noin. Noin. Siinä on vähän enemmän noita valoja. Elikkä välttämättä ei varmaan tarviskaan lisävaloja. Mutta. Sillä aikaa kun odotellaan, että päästään tuonne, niin voidaan tässä siirtyä jonnekin. Teli voisi ehkä laskea alas. Ja näin lähtee yhdistelmä liikkeelle. Nätisti, erittäin hiljainen. Taitaa olla äänet täysillä itse asiassa pelistä ja sitten järjestelmääänet muutenkin, että se mitä videolle tulee, niin mä oon voinut pikkusen ehkä boostata sitä. Hetkonen. Montako jousipakkaa tuolla oikein on päällekkäin? Jää. Paljonko nää lasit oikein painaa? Tarvii tommoset jousit. Hyvänen aika sentään. Melkosta. Paljonko niillä on muuta olevinaan painoa? 23 tonnia. Selvä. No joo, mut semmonen vekotin. Ollaan aika pian servulla. Tai siis ollaan aika pian pääsemässä muiden sekaan. Et sitten matka voi alkaa, mitäs tässä on matkaa 319 kilometriä. Eiköhän se tuu ihan vaan nopeutus. Veikkaisin, että tulis. Ghost mode. Okei, tuli päiväkin kaiken lisäksi. Selvä. Ghost mode vissiin sitä varten, että kukaan muu ei aja mun läpi. Ja tuolla on ensimmäinen pelaaja. Tarkastetaan, että ajaako se uudella Scanialla. Veikkaan, että ajaa. Kyllä ajaa. Joo, tuohon etumaskikin näköjään saa valoja. Mulla itse edellisessä olikin, mutta tähän en tullut laittaneeksi. Ja sieltä tulee tämmönen halvempi versio. Onko tää nyt sitten R vai S? Mikäli? En tiedä. Okei. Ei onnistunut käännös. Sä pystyt siihen. Vähän leikkaa kärry tuosta kivetyksen päältä, mutta ei voi mitään. Noni. Meikäläinen lähtee ykkösellä liikkeelle tuosta. Suoraan mennessä kakkoselle ja kierretään kaukaa, että kärry ei leikkaa portin kulmaan kiinni. Näin. Siitä oikealle. Niin kuin näkyy peilistä, ei tarvi nähdä autoa juuri ollenkaan. Mutta toivotan silti apupeilin tonne, koska apupeili.
Noin. Manuaalivaihteisto toimii 100 kertaa paremmin kuin tuo automaatti. Mä veikkaan, että se automaatti nyt ei missään määrin kuvastakaan sitä, että kuinka tää Scanian oikea automaatti toimisi, niin sen takia mä käytän manuaalia. Koska siitä on muutenkin hyötyä sitten enempi, kun toi kaavio pysyy mielessä. Elää sinä tööttäjälle, sillä punainen valo, etkö semmoista kuullut koskaan? No nyt on vihreä, nyt voidaan mennä. Vähän keuli, koska teli olla alhaalla. Pitäis ehkä. Nyt ei jaksa puolittaa vaihteita suoraan. 500 kierrosta kerralla isommalle vaihteelle. Mut joo, jos tässä nyt tulee jotain ihmeellisiä sattumuksia, niin mä sitten kuvaan ne. Kuten jos vaikka joku höyrypää ajaa kylkeen tai keulaan tai perään tai muualle, niin sen voisi ottaa videolle, mutta muuten niin mennään varmaan aika lailla nopeuttaen.
Jahas. Ollaan vähän niinku täällä. Tommoseen paikkaan pitäis änkeä tää kärry. Silmä. Ei kai siinä teliä ylös jo. Ja rattia vääntämään. Kuinkahan ton tohon nyt sitten pujottais? Kai mä sen ensin perutan tuohon toiseen väliin, että mä saan käydä tähän ympärilleen ja sen jälkeen vasta koitan peruuttaa sen tohon tolle helpommalle puolelle. Noin. Kulmapeilit näyttää nätisti, että kuinka lähellä seinää ollaan. Mut nyt on pimeän puolen peruutus, niin tästä nyt ei oikein tiiä. Ei se hattaa sulkona käy kattomassa. Siitä se on menossa aika nätisti vierestä ja toisella puolella onkin tilasta. Hyvä. Noin, ja sitten oikaisen sinne. Näin. Ja sitten jonkun verran täältä oikealta lainaten, niin pitäisi kääntyä tuonne vasemmalle. Hirveesti tuossa kärryssä ei ole peräännytystä, niin sitä ei juuri tarvi murehtia. Tuosta noin. Nykos kuinka lähellä kyllä siinä on 10 senttiä yläväliä. Ei mene rengas kivetyksen päälle. About siinä. Niin tästä on kyllä helppo peruuttaa sitten tonne. Vähän menee pitkäksi, mutta ei voi mitään. Mä en tiedä. Kyllä se siihen sulahtaa. Vähän se reunassa, mutta ei kai se haittaa. Siinä. Close enough. Että. Tämmöstä tällä kertaa. Ihan mielenkiintoinen tää uusi kone, ja kun nyt vaan tulisi tuuningosia lisää tähänkin, niin saisi rakennettua mieleisen joulukuusen tästä. Mutta jatketaan joskus toiste jollain toisella keikalla. Todennäköisesti jollain toisella värityksellä, koska nää värit tähän autoon ei jää. Tai välttämättä koko auto ei jää mulle, koska mulla on jo mieleisen Scania tuolla tallissa. Mutta ensi kertaa muihin pelailuihin. Kiitos näkemiin. Ei vaan, yleensä mä sanon vaan, että morjens.